Hei, olen Primen Kopanen Pispalan teatterista. Täällä on tänään alkamassa toinen päivä performance-esityksestä Sirpa Patenttia. Olemme tässä just valmistautumassa päivään, joka alkaa tuossa parikymmenen minuutin kuluttua. Palataan vielä päällä ja kohta se lähtee. Mitä tässä niin kuin konkreettisesti tapahtuu tässä esityksessä? Tämä on monitaiteellinen performance-esitys. Tähän kuuluu varjoteatteria, naamioteatteria, videoinstallaatioa, äänitaidetta ja aika semmoinen monitaiteellinen tapahtuma. Eli meillä on tuolla verhojen takana tällaisia ikkunoita, johon me maalataan ihmisiä, jotka tulee tänne käymään. Ja siellä peilien sisällä meillä on sellaiset LED-lamput, jossa me ollaan kavereiden ja naamioiden kanssa. Ja me heijastetaan niitä maalattuja hahmoja meidän kaupaisiin. Ja sitten tältä puolelta pystyy niin katselemaan, että varjot liikkuu tässä erinäköisesti. Onko siinä joku story tai onko ne vain ihan yksittäisiä varjoja? Kyllä me pyöritäytyy aika paljon kaikkia teemoja ympärillä. Että tavallaan mietittiin just sellaisia asioita, joista kaikki ihmiset jättää jollain tavalla jäljen tähän maailmaan. Ja mietittiin, että tavallaan noi kasvot, mitä maalataan tuolle, on just ihmisten asiaa. Tietyllä tavalla jälkiä, ja että me jollain tavalla kaikki ihmiset pidetään eräällä tavalla siis sellaisia naamioita kasvoilla ja paljastetaan todellinen minämme vain harvoille ihmisille ja minkälaisen jäljen sä jätät maailmaan. Että tällaisia aika monenlaisia teemoja. Joo. Oli eilen jo tämä taidesuunnistus. Mikä näistä oli teidän siis yleisön mielestä kiinnostavin kohde? Kyllä niin suurin osa palautteista, mitä kuultiin, että se oli just nimenomaan no ihmiset aika paljon tykkäs siitä, että joistain ääneistä maalauksista tuli siis tosi näköiskuvia. Ja ihmiset niin ihmetteli tältä palautetta siellä, että miten voi tämmöinen nopea maalaus näyttää niin paljon. Koska me kuitenkin aika paljon pelkästetään niitä maalauksia. Ja kyllä aika paljon niitä vaatioita liikkuu just ja aika paljon kuulee just sellaista, että niin tuolla sisällä kun maalattiin ja valmistelut tulee ihmisiä ja ne on sillä, että mitä ihmeen hahmoja täällä oikein pyörii. Ja siinä tietyllä tavalla on vähän sellaista niin aavemaisuutta, mitä se näyttää ja sen myös tarkoituskin. Ja siinä on aina hyvä, että meillä täällä pyörii siis sellainen äänimaisema, joka on sellaista niin hyvin junnaavaa ambient-musiikkia ja se niin kuin, ehkä tehostaa siinä vielä sitä tietyllä tavalla sellaista aavemaisuutta tai uimaisuutta. Mutta tavallaan se tunnelmasta ihmistä aika paljon puhuu, että semmoinen tänne astuu sisään, että niin mikä paikka tämä oikein on, mitä täällä tapahtuu. Taiteessa aina tunne on se. Kyllähän muutenkin siis mä oon sitä mieltä, että taide on siis, taiteen pitää herättää jotain reaktioita. Että pahinta on just se, että jos joku ihminen sanoo, että ihan kiva tai ihan hyvä. Että tavallaan mukavaa, että onneksi eilen kuullut myös joku negatiivinenkin kommentti. Että se on niin hyvä, että se herättää reaktioita, koska ihan kaikki voi kaikista tykätä kuitenkaan. Mutta suurin osa oli kuitenkin ihan positiivista palautetta. Okei. Kiitos sulle tästä. Joo, kiitos. Niin, mutta sitten se vaan pienet ääriviikot tavallaan sen
Se ajattelu on siitä se hienous. Se näkyy se ajattelu, ei tarvitse mitään muuta.